Hyvää iltaa. Tämä on Boeing-lento 744, koska se on 747-400, niin nousen designoidaan 744. Tänään aion lentää lennon Boeingin tuotantotehtailta Seattleista KLAX:lle, eli siis Los Angelesin kansainväliselle lentokentälle, missä kone toimitetaan lentoyhtiölle. Mutta en näytä toki koko lentoa. Ajattelin näyttää, mikä ero on kunnon tällaisessa ostetussa mallinnuksessa, jota nämä BMDGn koneet on ehkä viimeisimmän päälle, verrattuna sitten saman konetyypin simulaattorin mukana tulevaan ilmaiseen koneeseen. Mä katson vähän ympärilleni, että mä näen, että onko mä taas samassa paikassa kuin aina aikaisemminkin, kyllä, joten tiedän varmaan, miten takseilla mä oon lähtenyt täältä aika usein, koska tää on rauhallinen paikka lähteä. Jos mä testaan jotain uutta lentokonetta, varmaan tekin näette tämän kentän vielä tässä näitä koneita testaillessa. Mulla on siis aika paljon uusia koneita testailtavana, koska mä olen varta vasten niitä pyytänyt tätä ohjelmasarjaa varten, ja olen niitä myös paikoitellen ihan kiitettävästi saanut. Joten, itse asiassa katsotaan, mitä, tuliko sähköposti, että sain seuraavan? Ei sentään. Mutta niin, vertailu siitä, että millaista on käynnistää ja saada lentokuntoon tällainen kone versus sitten tosiaan ilmaiskone, jossa se on aika helppoa. Mulla on ihan nämä normal procedures ja sitten checklist-dokumentaatio erillisellä laitteella, itse asiassa mun tablettiläppärillä. Ja sitten aloitellaan overhead panelista. Ensin laitetaan batterit päälle, eli toisin sanoen akku päälle, joka syöttää sähkövirtaa koneen akuista järjestelmiin, ja tulette huomaamaan, että siinä vaiheessa alkaa tapahtumaan. Ai kauheasti, mutta tulee sentään jotain valoja päälle, ja no, noi ei vielä syttynyt, mutta pikkuhiljaa aletaan olla. Laitetaan standby power selector, on auto, eli mistä tulee varavirta. Sitten kaikki hydrauliikkapumput pois päältä, ne on pois päältä. Ei, meillä on käytössä ulkopuolinen virta, mutta mä en käytä sitä, mä menen APUilla, eli Auxiliary Power Unit, eli apuvoimalaite. Inboard CRT Selection on EIKAS, se löydetään näppärimmin tuolta. Ja no, se antaa meille virheitä ja varoituksia, mutta niin sen tässä vaiheessa kuuluukin, kun kone ei ole käynnissä, ja se olettaa, että niin, mennätteko laittaa sen päälle. Alternate flap selector, se on pois päältä, landing gear lever on alhaalla, eli laskeutumistelineet on siinä asennossa, kun pitääkin. Flap position indicator and flap lever, eli laipat on samassa asennossa, kun pitääkin. Se on simulaattorissa helppoa, sitä ei tarvitse vilkaista, oikeassa elämässä voisi vilkaista. APU bleed switch off, eli APUsta tulee ilmaa, ei tule, se ei ole päälläkään. Ja sitten laitetaan APU päälle. Ensin start ja sitten odotellaan, että se käynnistyy. Tässä tulette huomaamaan, että kun tämä mallintaa realistisesti näitä järjestelmien käynnistyksiä ja sellaisia, niin tässä tulee menemään aina välillä vähän aikaa, niin kuin nytkin odotellaan, että APU käynnistyy, ennen sitä ei kauheasti tapahdu mitään. Mä en varmasti tule tekemään tätä täysin oikein ja korrektisti. Toisin sanoen, en osaisi käynnistää oikeata 747 ainakaan ihan niin kuin se pitäisi, koska tässä nyt tietysti simulaatiossa on rajoitteensa ja systeeminsä, joten sen takia se on aina mennään niin realistisesti kuin voidaan, mutta ei nyt kuitenkaan voida vastata ihan tosi elämää. No niin, nyt APU on päällä. Mutta kyllä kun näitä on käynyt, niin näitä
Niistä oppii kyllä aika paljon lentoliikenteestä ja lentokoneesta ja sellaista. Ja se on ihan mielenkiintoista, jos on siitä kiinnostunut. APU Gen Switches Verify On, sen mä äsken teinkin. Elikkä generaattorit painaa ja nyt meillä taitaa olla... Joo, nyt meillä on Judeemit käynnissä ja kuten huomaatte, niin nämä ei vielä näytä mitään, koska me ei olla meidän navigaatiojärjestelmää kalibroitu, mikä on seuraava vaihe, jonka aikana odotellaan ja tehdään näin, joka itse asiassa tapahtuu seuraavaksi. Electronic Engine Control Switches, ne löytyy kans tuolta, ne on kaikki normaali. Pitää olla IRS Selectors Off, then Nav, then Align. Hetkinen, ne on navissa. Miks ne on navissa? Ne sais olla. Off, then Nav, then Align, Nav, Align, Nav, Align. Ne meni nyt Attin puolelle, katsotaan haittaako se. Ei. Time to Align 7 plus minutes. Se kestää oikeesti 10 minuuttia ja mä oon huomannut, että siinä aikana ei ehkä kannata tehdä muuta, koska siinä helposti vaan sekoittaa sen. Mutta niin, tässä on tosiaan nämä PMDGn lisäosat on aika turkkasen detaljoituja. Ja ne on myöskin aika turkkasen kalliita. Tämän mä oon ostanut itse. Mä oon pyytänyt niiltä parista muusta koneesta arvostelukappaletta. En oo saanut mitään vastausta. Vähän veikkaan, että nyt on kestänyt niin kauan, että en tuu saamaankaan. Mikä sinänsä tietysti ehkä harmillista, mutta... Mutta he tietysti kontrolloivat sitä, mitä haluavat antaa ja mitä eivät. Tämä on ostanut jo vuosia sitten. Tämä on tosiaan vanhempi. Kone, siksi tämä toimii paremmin, tai vanhempi lisäosa, sen takia tämä toimii paremmin näissä 2D-paneeleissa kuin näissä 3D-paneeleissa, joita selkeästikään ei ole ihan samalla tavalla, optimoitu käytettäväksi kuin joitain muita, että nämä on vähän sellaisia, esimerkiksi mä en pysty hiiren rullalla, mä en pysty säätämään tota, niin se on jo vähän sellainen, että en mä halua käyttää tätä. Tässä mä... No en mä voi tässäkään. Eikö voin? Tässä mä voin käyttää hiirarulla säätämiseen. Ja myöskin tähän on tosi näppärästi laitettu kaikki nämä tärkeimmät asiat, mitkä on niin kun hyvinkin selkeästi merkitty ja on helppo laittaa näkyviin ja sitten pomppaa näitä. Tää olisi oikeasti tuossa tämän ruudun alapuolella, mutta sen saa tuosta näkyviin tuohon. Siellä on radiot ja mä itse asiassa nostan aina tonne ylös, koska mä usein virittelen näitä samaan aikaan, kun joudun kontrolloimaan lennonjohtojuttuja, niin sitten se ei ole tiellä, mä pystyn täältä säätämään näitä. 126, 75 on eka paikka, mihin meidän täytyy ottaa yhteys tällä hetkellä. Meillä ei... Eiku on meillä radioperät päällä. Mähän voin tässä odotellessa kysyä meiltä clearancea, eli lupaa, lupaa tai vahvistusta meidän lentosuunnitelmasta. Team cleared to delivery, Boeing 744 Heavy IFR to Los Angeles, ready to copy. Boeing 744 Heavy is cleared to Los Angeles Airport as filed. Fly runway heading, climb and maintain 10,000. Target frequency is 120.1, squawk 1103. Boeing 744 Heavy cleared to Los Angeles Airport as filed. Fly runway heading, climb and maintain 10,000. Departure on 120.1, squawk 1103. Boeing 744 Heavy, read back correct. Contact ground on 121.8. Joo, mutta sinne me ei oteta vielä yhteyttä groundiin. Täällä on tosiaan rauhallista, täällä ei ole muita koneita, niin tää on hyvä paikka aina rauhassa säätää näitä koneita ja pähkäillä. Huomasitte ehkä, että mä squawkin, eli tän lennonjohto- ja tutkakoodin laitoin jo tohon. Se on siis se laite, jolla saadaan pidettyä
kirjaa siitä, tai se näkyy sitten kaikki lennonjohdon ja tutka-asemissa. Se näkyy se koodi, ja sillä ne erottaa, mikä kone sä olet, että sä et ole vaan niinku semmoinen geneerinen merkki tutkassa, vaan ne näkee, että toi on toi kone, koska tää koodi on annettu, ja se on meidän lähtökorkeus oli 10 000 seitsemässä sattumoisin onkin jo tuossa. Ja mä luulen, että me lähdetään 34 leftiltä, koska tää on pistänyt viime aikoina aina lähteä 34 leftiltä, joten mä nyt teen niinkin vaarallisen oletuksen, että eiköhän me sieltä lähetä, ja 34 lefti on 340 on sen suunta, koska ne antaa, fly runway heading on se, minkä se antaa, joten säädetään se noin. Kuten tuossa näkee ton IRS-ajan, tää on justiin se, miksi proffa ei olisi tykännyt, että mä olisin tehnyt tätä näin oikeesti, koska se tuskastui siihen alkukonfaamiseen jo muutenkin, se ei varmaan olisi tykännyt tästä 10 minuutin tauosta kesken kaiken. Muita, tässä pystyy säätämään, että mitä nämä näyttää, nämä näytöt, ja sinne saa näkyviin vaikka mitä dataa tosiaan. Jos mä laitan, että toi näyttää, laitan tohon E8, niin me saadaan tästä valittua, että mitä se nyt jo näyttää. Näyttää, että meillä toimii. Kontrollipilnot ei toimi, ei tietenkään toimi, koska meillä ei ole hydrauliikka päällä. Joten turhaan vatkaan joystickia. Polttoaine. Meidän täytyy laskea polttoaine, että onko meillä tarpeeksi. Meillä taitaa olla tarpeeksi, koska meillä on kone tyhjänä. Mutta mä en ole ihan varma, se täytyy katsoa jossain kohtaa. Meillä on APU-sta. Hetkinen, eikö meillä ole APU-bleedi päällä? Ei muuten ole. Voisi laittaa sen päälle. Noin. Saadaan ilmaakin. Paitsi että sitten meillä on packit pois päältä, joten se oli ihan sama. Mä luulen, että se tulee aika nopeasti tossa, mutta no, tuon napin painaminen aikaisemmin ei haittaa. Sitten me nähdään hydrauliikka. Hydrauliikka on pois päältä. Ja ovet. Mä en muista, pystyykö ovia? Ei, ovia ei kontrolloida tosta. Mä en itse asiassa muista, mistä tässä kontrolloidaan ovia sen kummemmin. Mä en ole vielä siihen niin perehtynyt. Mä oon perehtynyt enemmän tähän operointiin. Ja laskutelineet ja tuossa keskellä oleva niiden lämpötila, jarrut, tai jarrujen lämpötila siis, ja jarrut kuumenee tosi nopeasti näin isossa koneessa. Vähän seuraan samalla, että se on vähän kuumottava aina tää, koska se pitää niinku, asiat pitää tehdä suunnilleen oikeaan aikaan, että se oikeesti synkkaa sen, koska jos mä teen tän liian myöhään, niin sit tää rupee laskemaan miinusminuutteja, ja mä oon huomannut, että se ei toimi. Saattaa olla, että mä teen sen vaan väärin, mutta sen takia mä yleensä pidän tässä kohtaa tän tauon ja annan olla ihan rauhassa. Tää näyttää aina siltä, niin kuin se olisi jotenkin väärässä kuvasuhteessa, niin mä aina venytän sitä vähän. Tässä koneessa ei ole sitä mukavaa puolta, mikä on parissa muussa mun koneessa, että sen saisi kännykkään tän, vaan tätä täytyy tökkiä ihan hiirellä, ja jossain vaiheessa tuutte näkemään, minkä takia se on vähän työlästä, koska siihen täytyy aika paljonkin. Itse asiassa mä voin laittaa siihen jo, että me ollaan Kapaessa, eli Shinomassa, Seattleissa, ja sitten me käytetään kylmästi GPS-dataa meidän varsinaisen position asettamiseen, mikä mä en usko, että on ihan realistista, mutta se on näitä simulaattorimyönnytyksiä, koska tää ei taida pystyä kauheasti muita mallintamaan sitten kuitenkaan loppujen lopussa. Sitten kun toi menee nollaan ja se on valmis, niin tähän tulee viesti, mikä se on,
sets IRS position tai jotain tollaista. Sitten meidän täytyy laittaa tohon tämä informaatio. Mä hämmennyin siitä, kun mä oon tottunut siihen, että joissakin koneissa se sitten tulee näkyviin tähän, mutta tässä menee vaan pimeäksi, sit hävii vaan nämä laatikot, ja mä olin silleen, että no, miksei se tee sitä? Ja sitten mä sotkin sen koko järjestelmän, kun mä iskin siihen lisää, tai uudestaan ja uudestaan sen, ja sitten mä jouduin synkkaamaan noin ERS:t uudestaan, mutta no, pientä sähläystä ja säätöä kuuluu monimutkaisen koneen opetteluun. Tällä kyllä on 5 speeds, se ei tiedä vielä meidän lähtönopeuksien se ei myöskään tiedä meidän tuon laskeutumisen laskeutumiskiitoradan korkeutta. Mikä tässä vaiheessa ei ole ihan, se ei kauhean vaarallista, koska Flight Simulatorissa kun se lentää lennonjohdon kanssa, niin sitä ei tulekaan yleensä tietämään ennen kuin sitten aika loppuvaiheessa, niin toi tulee näkymään tuossa. Ties kuinka kauan. No niin, enter IRS position. Ensin clearataan tuo message, sitten heitetään se tohon ja sitten voidaan laittaa nämä naville ja meillä on yhtäkkiä tietoa. TCAS off, eli Traffic Collision Avoidance System, eli se, joka katsoo ympärillä olevia koneita ja antaa niistä informaatiota, ja sitten avoidance on se, että se myöskin kertoo, että hei, nyt jos pitää väistää, niin mihin väistetään. Me ei olla millään gateillä, joten sitä ei voi tässä vaiheessa määrittää, joten palataan meidän normal procedures listalle. Aikas electricity page. Meidän täytyy katsoa tätä. Näyttää menevän ihan niin kuin pitääkin. Left and right utility bus switches on. Ne on tossa, ne on. Bus tie switches auto. Löytyy tosta, ne on. Ja nav lights on. Se on varoittamaan jengiä, että hei, täällä on sähköä. Ja sitten meidän täytyisi tehdä toi akku-checki, että toimiiko se akku. Me voidaan luottaa siihen, että akku toimii, joten nämä on tällaisia, että näitä voi skippailla. Että jos haluaa tehdä tosi realistisesti, niin sitten mennään, katsotaan meidän standby poweria, ja meille pitäisi tulla tohon näkyviin bad discharge, APU bad discharge. Discharge main, ja koska kun noin näkyy, niin se toimii, eli voidaan mennä takaisin autolle. Ja sit pitää katsoa, että onko se teksti häipynyt, on, se toimii. Näitä ei nyt tarvitse tehdä normaalisti, kun simulaattori lentää, koska näihin nyt voi luottaa, että se varmaan toimii se järjestelmä, ellei sitä erikseen ole laittanut toimimattomaksi. Hydrauliikka sivu. Nämäkin on sellaisia, että mä en normaalisti näitä tee, koska siinä vaiheessa, kun mä säädän niitä täältä, niin mä voin vaan vilkaista alaspäin. Joo, toimii tietysti, mä voin painaa tätä nappia, mutta jälleen kerran mä voin aika hyvin luottaa siihen, että ne on demand switches, selectors 1-4 on off, engine pump switches on, ne on. Emergency light switch arm, se oli. Niin, sitä mä en oo tehnyt, koska mä en tiedä, toimiiks tää oikeesti tässä simulaattorissa. Meillä ei oo matkustajia, niin sille ei sinänsä oo väliä. Fire control panel, nämä on kans skipannu, koska tää on oletuksella konfattu oikein. Siellä olis engine fire switches in, jotka löytyy. Mä en edes muista, mistä ne löytyy nyt äkkiseltään. Tuossa on cargo fire. Engine fire switches. Ne on jossain. Ei oo tässä. No, ne on täällä jossain, mutta mä oon tsekannut ne, että ne on oletuksella siinä asennossa, kun mä oletankin, niin nämä mä oon yleensä skipannut. Ja tässä siis sanotaankin, että näitä voi skipata. Ja se on ilmeisesti oikeissakin proseduureissa, että jotkut asiat voi skipata, jos tietää, että ne ei ole relevantteja just nyt.
Engine start panel, engine start selectors 1-4. Ne on sisässä ja niissä ei ole valoa. Kyllä. Standby ignition selector on norm. Kyllä. Continuous ignition switch off on. Elikkä miten käynnistetään. Toi continuous antaa koko ajan kipinää tai se koko ajan sytyttää moottoria ja sitä käytetään joissain lennon vaiheissa. Ja tää on se, että moottori sytytysmoodi. Noista vedetään sitten, kun sytytetään moottoreita. Ja auto ignition switch on single, eli yksi kerrallaan. Ja auto start switch on on, eli se tuo käynnistyksen automaatio, mitä käytetään oikeissakin koneissa. Fuel jettison panel. Eli heitetäänkö me justiinsa polttoainetta pois? Mä voin sanoa ei. Ei kauheasti vaara. Fuel panel. Fuel distribution and total fuel quantity check. Eli meidän polttoaine. Sitä on ton verran. Yhteensä 103,5 000. LBS on, mitä se on suomeksi, en mä edes tiedä. Se on jotain gallonaa tai paunaa tai jotain sellaista. All X-feed switches on. X-feedit tossa ja tossa. Päällä. Verify valve lights extinguish. Ne meni pois päältä. Fuel pump switches. Kaikki pois. Oho, ne on kaikki pois. Se olikin, ne olikin oletuksella. Joo. Paitsi, että toi ei... Tosta ottaa APU polttoaineensa. Ja se on kunnossa. Anti-ice switches off. Anti-ice switch, window heat switches. Wiper selector. Elikkä nää on näitä jäätymisen estosysteemejä, joita me ei nyt tarvita maassa, kun ei ole pakkasta. Mutta window heatia käytetään koko ajan päällä. Window heatit löytyy tosta. Ne on päällä. Ja tuulilasin pyyhkijät on pois päältä. Tässä on toimivat tuulilasin pyyhkijät. Missä ne on? Näkyykö se vaan virtuaal? Joo, siinä se menee. Joo, se on hyvin mallinnettu. Paitsi et se ei näy tässä. Mutta joo, siinä sanottiin, että sen pitää olla pois päältä, niin nyt se on pois päältä. Matkustajien happi, se on tuolla, se on oikeassa asennossa. Yaw damper switches päälle, nää tasoittaa lentoa. Mä en oo ihan varma, miten ne toimii niin kuin mekaanisesti, mutta ne tasoittaa lentoa. Cabin altitude panel, outflow valves on open, landing attitude switch, elikkä laskeutumiskorkeus on automaatilla. Ja overflow valve manual switches off. Joo. Ja cabin altitude auto selector norm. Mitä? Cabin altitude auto selector. Joo, tossa. Passenger temperature selector, eli matkustajien ja ohjaamon tuo. Nämä kaikki siis liittyy paineistukseen ja ne on vaan silleen, että joo, halutaan painetta. Matkustajien ja ohjaamon lämpötila on automaatilla. Zone sysfault light, joka tulee johonkin näkyviin, että hei, ei toimi. Mä en ole koskaan nähnyt sitä valoa, joten mä nyt oletan, että se sitten ei ole päällä niin kuin mitäänkin. Trim air switch on. Upper, lower recycling fan switches. Joo, eli ilma kiertämään. Aft cargo heat switch off. Joo, ei tarvi lämmittää ruumaa. Equipment cooling selector
Joo, ei tarvii myöskään... Me ollaan lämmimässä. Ei tarvii lämmittää laitteita. High flow switch off. Joo, Gasper switch on. Siinä tulee se ystävällinen kummitus ja kaikkihan haluaa ystävällisen kummituksen. Mä en itse asiassa yhtään tiedä, mitä Gasper on, mun pitäisi lukea se joskus. Mä aina mietin sitä tässä vaiheessa. Mikäs toi on niin kuin onkaan? Ja siis tässä on dokumentaatio, jotka selittää joka ikisen järjestelmän, joka ikisen napin. Joten mä voin vilkaista sen sillä tavalla oppia. Paxis Fault. Extinguish, ne tulisi tohon näkyviin. Ne on pois päältä. Pax Selectors 1, 2 ja 3 on normaali. Elikkä nyt rupeaa tulee ilmaa. Tuulettimet tuli päälle, niin kuin kuuleekin. Left right isolation valve switches open. Mä en ole nyt ihan varma, onko ne open vai closed. Mä luulen, että ne on open, kun ne on tässä asennossa. Elikkä ne on oikein engine bleed, air sysfold, lights. Joo. Eikö niin, pack sysfold valot olis... Ne ei olis... Noi on just ne engine bleed valot, mutta näin sitten, tulisikohan ne tonne, mutta joo, ei oo. Sitten valaistus on valoisaa, ei tarvi valaista pahemmin, mutta nav lightsit päällä. Sillä me odotetaan, että on sähkö- ja logolightsit päälle tässä vaiheessa. Logo lights tossa. Secondary case, that's page, elikkä... Mutta nyt katsotaan tätä ja täällä on luvut kohdallaan. Jälleen kerran me voidaan luottaa, että... Ja sitten ekas advisory caution warning messages tarkistaa, ettei siellä ole mitään outoa. Ja tää on tietysti... Mikä näistä näyttää oudoilta ja mikä näyttää tutulta? Tai semmoiselta, mikä pitäisi ollakin. Mä voin sanoa, että ne on kaikki sellaisia, mitkä on ihan... Selkeitä, nää on pois päältä. Toi on pois päältä. Toi näyttää, että meillä on yhdessä tankissa vähemmän polttoainetta, koska me ollaan käytetty APUta. Meidän fuel pumpsit on pois päältä, joten se on ihan okei. Meidän moottorit on pois päältä, niin kuin pitääkin. Meillä ei ole automaattilaskeutumista, koska me ei olla vielä edes menossa mihinkään, se on okei. Hydrauliikka edelleen, se on pois päältä. Ja joo, damperit on päällä, vaikka me ei lennetä, ja sekin on ihan fine. Joten siinä se on sitten. Sitten tulee tätä kivaa. Tässä vaiheessa ohjelmoidaan meille reitti. Tässä tapauksessa me lähdetään täältä Seattleista. Sonomako tää oli tän Boeingin lentokentän nimi. Tää itse asiassa tuli tää lentokenttä tämän lentokoneen lisäosan mukana. Se ei kuulu tähän sen takia niinku perussimulaattoriin. Sen takia täällä ei ole yhtään liikennettä ja me ollaan menossa Los Angelesiin, joka on Colax. Meidän kiitorata on, mä veikkaan, että se on 34 left, joten mä laitan sen riskillä tohon, että se voi vaihtaa myöhemmin, jos se ei ollut toi, sit se ilmestyi jo tonnekin, että ahaa, se menee tonne, okei. Ja meidän numero on 744 ja meillä ei ole meillä ei ole yrityksen valmista reittiä, niitä on ohjelmoitu tonne. Sitten ruvetaan ohjelmoimaan meidän reittiä. Koska se ei ihan riitä, että hei, me lähdetään tästä, jolla on tulossa tänne, koska pitää lentää ihan lentosuunnitelman reittiä mukaan. Normaalisti mun olisi pitänyt kirjoittaa se johonkin ylös tai tulostaa se tai ottaa se erikseen, mutta mä tajusin, että hei, täällä lentosimulaattorin oletuksessa on tämä, mikä on piilotettu tästä lisäosasta varsinaisesti. Mutta täällä näkyy nämä oletusjutut ja sieltä löytyy myöskin navlog, eli meidän lentosuunnitelma. Niin sen sijaan, että mä kattelen jotain muuta näyttöä, niin se on helpompaa, että se on vaan tuossa vieressä. Tällä, koska niin se olisi mulla jollain paperilla tai näytöllä oikeassakin koneessa, niin tämä on ihan hyväksyttävää fuskua. Sitten vaan lähdetään. Mennään. Aha. Niin, mä osasin sen heti tosi hyvin. Mennään Seaan. Mennään Taumaan.
tästä huomaa, että eikö olisi paljon miellyttävämpää, jos tätä voisi klikkailla joltain muulla kuin hiirellä. Sitten kun on vielä aakkosjärjestyksessä nämä kirjaimet, niin on silleen ihan hukassa. Summa, nämä on siis kaikki navigaatiopisteitä, jotka siis kun lentokoneethan ei voi lennellä ihan miten tahansa, vaan ne seuraa lentoreittejä. Ja lentosuunnitelma tehdään, että tällaisia reittejä tällä kertaa. Sehän oli pitkään niin, että ei ollut mitään sellaista järjestelmää, mistä sitten taas seurasi se, että no, onnettomuuksia tuppasi sattumaan, kun lentokoneet lentää missä sattuu ja lennon johtokaan ei ollut ihan... ei ollut sitten tota... nuo... Mikä se oli se edellinen? Se oli Sunbe. Lennonjohtokaan ei ollut ihan joka paikassa ja se oli hyvin suurin piirteistä. Niin sitten kun kaksi konetta törmäsi toisiinsa varsin spektaakkelimaisesti Grand Canyonissa, niin siinä kohtaa sitten todettiin, että hei! Ihan törkeen hieno idea. Mitä jos me seurattais vähän näitä koneita, jotka lentelee? Voisi olla hyvä idea. Luultavasti. Ja sitten on enää kaksi. Mä alan tulla tässä kyllä nopeammaksi tässä tämänkin klikkailussa, kun mä oon nyt tätä käytellyt aika paljon. Fimia Lux on meidän viimeinen. Ja myöskin se on piirrellyt sitä tänne, että jos me zoomataan kauemmas, niin toi meidän lentoreitti tulee enemmän ja enemmän näkyviin, sit mä aktivoin sen execute, niin sit se muuttuu tollaseksi pinkki-violetiksi. Niin. Nyt meillä on lentoreitti, se mihin me pyydettiin lupaa mennä, niin se on susti koneessa. Näköjään on alipainetta, mä sen katoin ennen kuin lähettiin. Laitan sen jo nyt, vaikka se varmaan olisi tuossa meidän listalla myöhemmin. Korkeusmittaria täytyy säätää vallitsevan ilmanpaineen mukaan, kunnes mennään sitten tarpeeksi korkealle, jolloin sille ei ole enää väliä, koska ollaan niin ohuessa ilmassa, mutta alempana sitä täytyy säätää. Tota me ei tarvita enää. Sitten mennään. Niin, DEPR, niin me voidaan täältäkin, no siellä on 34L valittuna, koska mä valitsin sen aikaisemmin. Sitten Navrat Page, periaatteessa me täytyisi tässä kohtaa tarkistaa, että onko noin nyt oikein viritetty nuo navigaatioradiot. Simulaattorissa me voidaan olla aika varmoja, että ne on oikein. Ja sitten Initreffistä. Me saadaan tässä lukee, että me ei säädettäisi vielä näitä. Ei säädetä sitten. Mä oon yleensä säätänyt näin jo tässä vaiheessa, mutta ei säädetä. Okei, sitten voitaisiin säätää säätutka, mutta sitä ei ole mallinnettu tähän. Ja joten skipataan transponder, johon kuuluu myöskin toi... No, miksi mä nyt painan oikeita nappia? Siihen kuuluu myöskin tää liikennetutka, se laitetaan. Hetkinen. Niin, meidän pitäisi testata se ensin. TCAS system, test okay. Noniin, se on ihan... No sekin on semmonen, että... Eiköhän se nyt olisi ollut oikein. TARA on se moodi, mitä yleensä käytetään. Se on Traffic Avoidance kautta Resolution Advisory. Elikkä se niin kuin näyttää... se näyttää niin kuin missä on, ja sit se ehdottaa, että hei, tälleen päästään turvallisesti pois tieltä. Sitten meillä on auto brakes. Elikkä automaatti jarrut, minne RT oli rejected takeoff, eli jos mä rupean, jos mä vedän lähtökiidon aikana kaikki tehot pois,
niin tää rupeaa jarruttamaan maksimiteholla. Se olettaa, että nyt me sitten lopetetaan lähtö kesken. CRT selectors, eli nää, mä säädin ne johonkin, mä halusin. Ground proximity. Joo, nääkin on sellaisia näitä, että testata. Alternate landing. Nää on kaikki sellaisia, että niin kuin ne on täällä. Onks nää oikeassa asennossa? Joo, nää on oikeassa asennossa. Heading reference selector. Normaali, niin heading on niinku normaali, eli kompassin mukaan, tai true, jolloin se ottaa sen, taitaa ottaa suoraan IRS:stä sen suunnan. Tätä käytetään vaan silloin, jos ollaan aivan pirun pohjoisessa, eli rupeaa menee se niinku tosissaan sekaisin kompassi siitä, että mikä nyt on magneettinen ja todellinen pohjoisnapa. Ei relevanttia, ellei lennä pohjoisnavan yli. Mä oon miettinyt välillä, että olisi siistiä lentää pohjoisnavan yli tässäkin, mutta on pirun pitkiä lentoja ja mä en itse asiassa koskaan saanut lentosuunnittelmalla tehtyä sellaista reittiä. Aegis control panel, caution messages, cancel, elikkä nyt taas mennään noin läpi, siellä on ihan normit. Nyt noin pois. Voidaan säätää nää, miten halutaan. Mä säädän ton itse asiassa nyt lähemmäs vielä, koska ollaan vasta lähdössä. Flight director switches on. Me täytyy säätää muistaakseni tässä koneessa molemmat, kyllä. Autothrottle arm on tossa se off. Bank limit selector. Auto. Itse asiassa voisin laittaa sen, että nyt mä tässä pääsen sitä säätämään. Vai pääsenkö ollenkaan? Vähän tossa. Se on ehkä vähän rajusti käännellyt itseään, niin mä säädän sitä vähän. Elikkä tää on se, että kuinka monta astetta tää kääntää maksimissaan konetta, kun se tekee automaattista käännöstä. Ne on ollut vähän rajuja ne käännökset joskus näin isolla koneella, niin mä rajoitan sitä vähän, koska automaattisesti se tekee mitä sitä huvittaa. Autopilot disengage bar on pois, eli jos tuon vetää alas, niin sitten autopilotti ei vaan mene päälle. Se on semmonen totaali poiskytkentä. Heading indicator set, runway heading, sen mä oon tehnyt. Altitude indicator set, cleared altitude, meidät on käsketty 10 000, eli se on oikein. Sitten taas tietokonetta. Sitten me päästään tähän. Present position ja UTC check. Joo, kyllä mä oon ne. Ja sit pitäis tarkistaa, reitti on oikein. Joo, eiköhän se ollut oikein. Intref. Line select key. Niin se menee tään. Se joka haluat nää. Joo, en. Ei se haluat nää. Laitan nää vasta tosi myöhään. Index. Take off. Meidän flapsit tulee olemaan, hetkinen, mitkä sinulla oli tässä koneessa? Onko se 15? Ei. Invalid entry, sit se oli 20. Joo. Elikkä laippojen, tässä on aika paljon, kun on iso kone. Sitten parkkijarru, se on päällä nyt. Spoilerit pois. Meillä on reverse thrust on pois. No on, koska kyllä kuultais, jos se ei olisi. Flap lever. Elikkä meidän, tossa näkyis meidän laippojen taso. Itseasiassa meidän lähtöflapsit onkin 10. Niinhän se oli. Meidän korjaamassa. Mä oon lentänyt toista konetta tässä välissä, niin mä oon vähän. Laitetaan 10. Noin. Niin se näyttäisi tossa, ja kun se on ylhäällä, niin se häviää näkyvistä, eli ihan oikein on.
fuel control switches cut off. Joo, se on noin, ne on cut offissa. Elikkä ei anneta moottorille polttoainetta. Ne ei ansaitse sitä. Stabilizer trim cutout switches. Ja ne ei ole edes mallinnettu tässä. Radio on siinä, missä haluankin, joo. Ja audiot on siinä, missä onkin. Sitten matkustajien no smoking ja seatbelts meillä ei ole matkustajia, joten se on sama. Ja sitten lower CRT selection, lower CRT selector norm. Sä haluat, että me laitetaan nämä kaikki normaalille. Laitetaan sitten. Sitten täytyy tarkistaa, että täällä okay, auto throttle mode on blank, se on tossa, se on blank. Ja roll mode on toga, se on. Ja pitch mode on toga. Toga on take off go around, eli joko lähtö tai peruutettu laskeutuminen, eli täydellä aipakalla pois. Autopilot flight director status on FD, ja periaatteessa pitäisi tarkistaa, että onko täällä nyt sitten samat, on siellä samat. Displays normaali, joo, ei ole mitään, ei ole näitä säädetty. Heading bug, joo, pitää tarkistaa, että onko tää nyt sitten oikeassa, hetkinen, missä se on se vara ton kanssa, ja sitten myöskin sen varanäytön kanssa, missä se on. Se ei taida olla edes meillä missään näkyvissä. Joo. Meillä kompassia. Missä on meidän kompassi? Tässä on, missä on meidän kompassi? No, ei sitten käytä kompassia. Kyllä sen saa jostain näkyviin. Ja altimeter set, eli se oli se, kun mä teen tuon ilmanpaineen säädön. Navigation display, heading track, check. Toi on oikein. Route näkyy. Tossa se menee. Ja display. Check. Verify. Node flags displayed. Ja tässä ei ole mitään. Sitten. Tämä ei ollut vielä tässä, jos sitä ajattelitte. Mutta toivottavasti tämä, kun mä selitän samalla, mistä on kyse, niin ymmärtää. Miksi sitten? Mennään taas tietokoneelle. Pitäisi vahvistaa meidän reitti, kyllä se on oikein, ja laittaa meidän kiitorata. Mä nyt luulen, että se on 34 left. Saattaa olla, että se heittää mut toiselle ja sen meidän ruohjelmaa vähän uudestaan. Se on vaara oikeassakin elämässä. Perf init page. Nyt se käyttää tai käskee tekemään tämän, mikä se on. Tässä pystyy fuskaamaan, että painaa tota, niin se näyttää meidän zero fuel weightin, eli meidän lentokoneen painon, niin että meillä on meillä ei ole polttoainetta. Eli meillä on 100 tonnia polttoainetta suunnilleen kyydissä, niin se on ihan oikein. Se on tärkeää tietää sen takia, että kone tietää sitten, minkä painonen on, kun bensa on loppu, ja myöskin pystyy laskemaan siitä, että ollaanko me missään vaiheessa tarpeeksi kevyitä, että me voidaan laskeutua. Reservit meillä. Mitäköhän meidän reservit olisi? Pystynköhän mä katsoa sieltä täältä Routista? Ei, kun Progista. Koska tää näyttää meidän. Meidän reitin. Hetkinen nyt. Miksi mä en osaa? Ei oo, kyllä se Progissa sen näyttää. Et meillä on niin kun se jossain vaiheessa näyttää destination. Sitten se näyttää paljon me käytetään, paljon meillä on jäljellä polttoainetta. Se näyttää nyt, että meillä ei ole missään vaiheessa polttoainetta yhtään jäljellä, joten se ei ole ilmeisesti vielä ihan laskenut niitä. Sanotaan, että meillä on reservejä. Meillä on 20 tonnia, joo. Cost index on 40, se on siis 0 ja 99 välillä mennään, että se on joko niin kuin mahdollisimman bensaa säästävästi tai polttoainetta säästävästi tai mahdollisimman nopeasti. 0 on säästetään polttoainetta, 100 tai 99 on mennään niin kovaa kuin päästään.
Ja yleensä, mitä kalliimpi lentoyhtiö on, sitä nopeammin ne menee. Mitä tämmönen halpa lentoyhtiömpi on, sitä hitaammin mennään. Mä laitoin meidän cruise altitudeiksi meidän lentosuunnitelmassa 390, eli 39 000 jalkaa. Mutta katsotaan, sanotaanko meidän V-navio meille, mikä olisi meidän hyvä cruise-nopeus. Ei se vielä anna. Joten sovitaan, tai lähdetään tuosta 390, ja sitä voi sitten säätää. Sitten thrust limiter. Thrust limit 13 on meidän lämpötila, ja täysillä voidaan mennä kyllä. Niin, meidän täytyy tarkistaa, että toi on sama numero kuin tossa se on. Sitten take off. Nyt se näyttää meille nää, mitkä on meidän referenssinopeudet. Eli V1 on se, että me mennään niin kovaa, että ei voi enää peruuttaa nousua. VR on rotate, eli rupeaa nostaa. Ja V2 on meidän nousunopeus, ja ne vahvistetaan noin, jolloin ne ilmestyy tonne. Ja meidän runway condition on kuivaa. Ja take off speeds, joo. Ne on tossa, ne on fine. Ja meidän, niin sitten VNAV climb. Meidän transitio, no, korkeus on 10 000, eli toisin sanoen meidän täytyy pysyä alle 250 solmun 10 000 asti. Se on Yhdysvalloissa määräys. Ja sitten altitude lopullinen on se, että me siirrytään tästä ilmanpaine korkeusmittarista standardipaineeseen. Koska siellä on ilma ohutta. Sitten tämä täytyy säätää V2.10, eli mitä se äsken näytti V2:ksi 144, niin laitetaan 154. Meidän lähtö. Nopeus. APU laitetaan tässä vaiheessa value signals päälle, se on päällä. Fuel pumps and override fuel pumps, eli kaikki polttoaine tankit käyttöön. Oliko meillä centerissä mitään? Tuohon eikas. Tosta eikas. Fuel, meidän centerissä ei ole mitään, eli ei tarvi laittaa niitä päälle. Fuel crossfeeds. Niin, tässä on säännöt, miten nämä pitää olla. Muistaakseni se oli. Laitan ne päälle. Miksei? Stabilisointi trim. Niin, se on tuolla toi, että tää on vihreällä alueella. Se on. Ja sit katsotaan, että onko ovet kiinni. On ne kiinni. Ja sitten before start checklist, eli departure briefing. Joo, kyllä mä tiedän, miten lähdetään. FMC on ohjelmoitu, vieras on säädetty. Eli täällä näkyy tavaraa. Fuel quantity on passenger signs, meitä ei tarvita. Hydraulic quantity, niin se näyttäis noissa numeroissa, nämä on ihan fine. Oxygen system on okei. Okay. Oil quantity on okei. Okay. Auto brakes, RTO, parking brake on. Altimeters on säädetty. Air speed books on. Trim on. Fuel control switches, cutoff on. Hydraulic demand pumps. Niin, tässä kohtaa täytyy säätää noin. Näistä menee 3 ekaa autolle. Saadaan hydrauliikkaa. Ja neljäs menee auksiin. Beacon on päällä. Auto start switch on päällä. Ja pakit on pois päällä. Vastahan me laitettiin ne vartavasten päälle. No, säästyy vähän tuolta kohinalta. Nämä on siis tällaisia, että katsotaan vielä niinku tärkeimmät loppuvaiheessa. Sitten pushback and start. Ovet on kiinni. Sitten tarvitaan lupa liikkumiseen, joten täytyy ottaa yhteyttä lennonjohtoon. Ground,
Bravo, ready to taxi IFR. Boeing 744 Heavy, taxi 2 at all sort of runway 16. Okei, täytyy pistää asioita uusiksi. Se olikin, kun se onkin 16R. Ei se mitään, se on muistaakseni, siis tarkistan. Joo, se on sama kiitorata, mutta toiseen suuntaan. Mistäs mä sen, tosta sen saa ainakin. Joo, me ollaan 16, niin se olisi voinut säätää tässäkin. Joo, take off speeds deleted, eli meillä on taas täällä 5 speeds pois. Ei se mitään, me voidaan, ne on tullut uudet näkyviin tohon. Ja no, niin kuin se on sama mittainen se, niin nämä on ihan samat, nämä luvut. Mutta se nyt voi ottaa ne pois, kun clearataan tuo pois. Ja meidän onkin 340 sijaan, niin meillä on tietysti 160. 180 astetta toiseen suuntaan. Mulla meni sekaisin, kun mä puhuin kahdesta eri asteesta, niin 160. Joo. Sitten meillä on before pushback checklist, okei. Okay. Doors closed, joo. Cabin preparation complete. Se oli se. Sillä selvä. Ja sitten beacon päälle. Joo, ja varmaan taksi päälle. Ja sitten täytyy taas vilkaista, että näyttääkö se vaan asiallisia. Se näyttää vaan, että meidän moottorit on pois päältä. Meidän moottorin on tarkoituskin olla pois päältä vielä. Sitten katsotaan, mä nyt laitan tän ton E-kasiin, koska se on helpompi katsoa tästä kuin siitä erilliseltä näytöltä. Engineit, ne on pois päältä, mutta sitten ruvetaan pakittelemaan. Hetkinen, nyt täytyy tarkistaa, että me ollaan siis menossa, tähän saa tän fuskausmoodin päälle. Me ollaan siis menossa tasan toiseen suuntaan. Mihin se, ei kun kyllä me ollaan menossa sinne, minne mä odotinkin, mutta se pistää meidät ihan järjetöntä reittiä. Miksi me voidaan mennä tonne ja sitten tonne? Meidän täytyy seikkailla jossain tuolla. Mulla on nämä kartatkin, mutta ne kartat, mitkä on nykyiset tämän kentän kartat ja jotka saa netistä, niin ne ei vastaa ollenkaan tätä, se on muuttunut se. Joskus ne muuttuu vaan ne taksiteiden nimet ja numerot. Kirjaimet, mutta joskus ne muuttuu ihan kokonaan ne lentokentätkin, niin tässä vaiheessa, kun tää on kohta 10 vuotta vanha tää simulaattori, niin nää ei enää aina pidä paikkansa. Okei. Sitten peruutellaan. Hetkinen, me halutaan kääntyä tonne päin, eli päästetään jarrut irti. Nyt menee vähän, varmaan mennään vähän muka hiekalle tässä lähtiessä, mutta ei sillä niin väliä ole. Ei, kyllä se olisi kääntänyt. Hieno. Joo. Sitten venaillaan sen aikaa, että ne saa meidät puskettua paikoille. Lähtöä varten. Ja sillä aikaa mä itse asiassa säädän. Hetkinen. Tää ei oo kauhean näppärä näkymä takseilun kannalta. Mutta tämän kun kääntää ympäri. Siis näin isoa konetta on tosi vaikea maassa siirtää oikein. Mutta kas kummaa. Tästä näkee aika hyvin mihin on menossa. Okei, me ollaan tossa, joten lopetetaan takseilu ja laitetaan parkkijarrut takaisin.
sitten. Engine start. Meillä on... Joo, meillä on autostartti päällä. Joten... Siis tässä on... Tässä mä oon törmännyt sellaiseen bugiin, että tää ei aina suju ihan niin kuin pitäis, mutta tota... Mutta kokeillaan. Nyt mun täytyy saada Eikas näkyviin myös, mutta mä itseasiassa tarviin Eikasin näkyviin. Pystynkö mä täältä kaiken, minkä mä haluan? Näen. Tää on tämmönen projekti, että laitetaan hetkinen, sytytetään pareittain. Ykkönen ja nelonen. Niihin ei tuu valoa. Mitä mä oon unohtanut? New control switch. Jotain mä oon nyt jossain välissä skipannut. Hydraulic pumps. Pump selection. Auto. Pack selectors. One on or all off. Laitetaan yks päivä. Pohjisee käsitellä. Mut ton ei pitäis... Toi ei vaikuta siihen, toi on vaan ilmastointia. Control switch secondary. Display. Tässä helposti käy niin, että jotain jää välistä ja sitten... Ja tässä tapauksessa se on... Meillä on autostartti. Joten... Katsotaan, onko se vaan... Ja kyllä täällä lähtee. Vai lähteekö? Nousemaan numerot. Ei lähe. Okei. Okay. Tästähän tuli nyt hienoa ja pätevää. Okei, katsotaan. Meillä on nämä päällä. Kaikki, joten polttoainetta se saa. Meillä on... Toimitietosta voitais laittaa päälle. Mun mielestä sitä ei tarvinnu. Et näihin pitäisi syttyä keskelle valo. Sitten kun se oikeasti lähtee niitä käynnistelemään. Tästähän tuli nyt jännittävää, turhaa viivästystä muutenkin. Mä en edes tiedä, kuinka kauan tää video on jo kestänyt. Eihän mulla niinku normaalisti mene tässä ihan näin kauan, kun mä en selitä kaikkea välissä. Mut kyllä tää on ihan proggis yleensäkin. Mikäköhän mulla nyt sitten oikein unohtui? Oliko se niin, että tässä koneessa piti... Tehdään silleen, että laitetaan noi ensin päälle, kun se vaihtelee vähän koneita ja nyt... Noni! Katos! Sehän lähti. Joo, se olikin tässä. Joo, se oli tässä näin päin. Siitä se johtui. Isossa osassa koneita ensin ruvetaan antamaan niin kuin voimaa ja sitten vasta avataan polttoainehanat kunnolla. Tässä koneessa se tehtiin just toisinpäin. Elikkä moottorit. Tarkistaa, että meillä on, varmasti meillä on idlessä. Kyllä. Meidän moottorit on tasaantunut. Kyllä, joten sitten käynnistetään seuraavat. Mä unohdin taas laittaa sen tuolta. Nuo ja käyntiin. Tuolla lähtee ensin numerot nousemaan ja sitten tuolla. Okei, niin menee itse asiassa tässä aika samaa tahtia. Ja jos oltaisiin oikeassa elämässä tuolla ulkopuolella, niin tulisi aikamoinen möykki. Nehän on nyt uusimmassa 747 ja seuraavat on se... Viiva 9. Sori, vai itseasiassa onks niitä... Niitä itseasiassa taitaa olla jo, mut... Niitä on niinkun... Niinkun rahtifirmat ne on. Niitä on, niistä on tykännyt, mutta... Tässä ei ole. Sitten... Mä oon huomannut, että... Tässä on...
Tässä on tota puute tässä näissä toimintaohjeissa, koska nyt se sanoo, että laitetaan APU pois päältä. Ihmettelin, kun mä tein sen, niin puolet kaikista systeemeistä meni pois päältä. Ja se johtuu siitä, että jostain syystä nämä ei ole ohjeistettu päälle. Näköjään APU menikin automaattisesti pois siinä. Eli nyt me ollaan siirretty siihen, että virta tulee moottoreista. APU laittaa pois. Hydraulic Demand Pump Selector 4, eli tämä myöskin automaatille, eli meillä tulee neljästä moottorista hydrauliikkavoimaa, ja se on ihan hyvä, koska hydrauliikka on aika olennaista. Engine anti-ice switches ei tarvita, koska on lämmintä. Aftercargo heat ei tarvita, siellä ei ole mitään. Pneumatiikka, left-right isolation valves. Ne oli tuolla. Ne on open. Musta ne on open, kyllä. Accelerators 1, 2 and 3 auto. Eikö heti nyt ole norm? No, tarkoittaa se kai normia. Ja eikas recall switch. Elikkä nyt katsotaan taas, että tuolla ei ole mitään hassua. Sillä ei ole mitään. Ei ollut edes hassua. Sitten checkataan, tai laitetaan nuo laipat valmiiksi, ja sitten on after start taxi checklist, engine anti-ice, ei tarvii recall, tarkistettu packs on päällä. Sitten lähdetään rullaamaan. Ja tässä kohtaa, oho, tämä näkymä on aika hyödyllinen. Annetaan vähäsen voimaa vaan. Ja ruvetaan, tääkään ei nyt kauhean realistinen tää animaatio, mikä tässä on, mutta tässä näkyis, kun niin lähellä maata, niin näkyy niinku mentäis kauheata vauhtia, itse asiassa mennään tosi hitaasti. Mutta mä huomasin, että muissa näkymissä tää on tosi hankalaa ohjata näin isoa konetta näiden taksiviivojen mukaan. Täytyy vähän antaa myöskin. Tuossa olisi jyrkkä käännös, mutta täytyy nyt vähän antaa. Täytyy myöskin vähän antaa voimaa, että se oikeasti kääntyy. Toinen ihan näppärä näkymä on tämä. Ihan mallikkaasti se kääntyy, kun on kääntyäkseen kyllä. Paremmin eteenpäin. No niin, en antanut tarpeeksi voimaa lopu. Puhti kesken, annetaan vähän lisää. Näin. Sitten palataan taas tohon näkymään. Ja nyt takseillaan sitten tuonne kiitoradalle. Siinä menee nyt tietysti oma aikansa, en mä sitten skippaa sitä, mutta jutellaan mukavia samaan aikaan. On ollut tosi jännää se, kun on tullut tehtyä, nyt mennään vähän. Tää on kyllä siitä paha verrattuna esimerkiksi. Kuinka monta kertaa voin painaa niin tähän näkymään verrattuna, että tossa ei oikein näy saa käsitystä. Nyt ei mennyt ihan putkeen. Ei se mitään. Sitä paitsi nää on sellaista, tää on ihan järjetön tää reitti, minkä on. Ei nää ole tarpeeksi leveitä nää taksitiet näin isolle koneelle. Kattokaa nyt, mihin pitäisi yrittää mahtua ja tähdätä, mutta häh. Ei onnistu. Onneksi noi kyltit ei oo oikeesti. Niistä mennään läpi, kun mennään. Nyt täytyy oikeasti mennä, koska tää on taas tätä. Sanotaan, että Flight Simulatorin lennonjohto on yllättävän hyvä siihen nähden, että se on täysin koneellinen ja generoitu, mutta
että nämä ainoat, nämä tämmöiset hetket on vähän sellaisia, että miksi me ei voitu mennä tosta, mikä on meidän vasemmalla puolella? Siihen me oltais mahuttu. Eikä olisi tarvinnut kääntyilläkään näin paljon, mutta no, mennään. Tässä kun on kerta käsketty. Mun niin, se on jännä, kun ruvennut tekemään enemmän videota, mistä iso osa on HD-videota tämäkin. Niin mä oon kokeillut kaikenlaisia erilaisia softia ja systeemejä, että millä saisi parhaimman näköistä videota niin kuin järkevällä pakkaussuhteella silleen, että sitä oikeasti voi katsoa. Ja mä oon testannut, mä oon jopa ostanut joitakin konvertointisysteemejä silloin, kun mä olin töissä. Ja kokeillut kaikenlaisia softia ja systeemejä, että millä saa, niin yllättäen ylivoimaisesti parasta jälkeä. Jarrutetaan vähän. Ylivoimaisesti parasta jälkeä on tullut Windows Movie Makerillä. Mikä on tosi häkellyttävää, koska mä oon jotenkin itekin ajatellut aina, että ei Windows Movie Maker nyt oikeesti voi tehdä mitään, mutta siinä mä löysin asetukset. Musta nää on näyttänyt nää videot sen jälkeen, nää on näyttänyt ihan asiallisilta. Tietenkään ei näytä yhtä hyvältä, kun ne näyttää tässä mun lärvin edessä nyt, mutta se pakkaa tosi hyvin ja ne näyttää tarpeeksi samalta. Tässä mä painan väärän nappi, piti painaa tota. Nyt meillä itseasiassa on tullut vahtia vähän. Meidän virtoja höökää vähän takaisin. Niin tämäkin, mitä katsot, on tullut Windows Movie Makerin läpi ja se on häkellyttävää, että se on oikein toimiva systeemi. Tämä on myöskin syy, miksi huomaa, että kun lentää näitä edistyneitä simulaattoreita, niin aika jotenkin vaan häviää johonkin. Katso, että hei, eihän tämä on niin pitkä lento, tämä on vaikka vaan puolentoista tunnin lento. Et kyllä mulla on puolitoista tuntia ja sitten ihmettelee, että hei, miksi mulla on mennyt 4 tuntia aikaa. Sitten myöskin kiireisillä kentillä joutuu usein odottelemaan ja muuta, ja sitten saattaa joutua menee ympäri, kun se on kans siinä tässä simulaattorin lennon johdossa, että ne reitittää kaikki samalle kiitoradalle melkeinpä, ja sitten ne ei oikein osaa pitää kunnon välejä, mikä tarkoittaa, että usein jos tulee kiireiselle kentälle ja on peräkkäin koneita, niin sitten sitä täytyy vaan mennä ympäri. Ja se ei oo kauheen kivaa. Aletaan pikkuhiljaa tulla perille. Tää on semmonen käännös, jonka tuntee jopa, että pystyy tekemään. Hyvin pysty. Nyt mä laitan ton noi apunuolet pois, koska aletaan tulla perille. Mä en yleensä tykkää käyttää jarruja, koska nuo jarrut kuumenee tosi helposti, mutta nyt mä joudun taas itse asiassa jarruttelemaan tähän, niin mä olin jarruttelemaan kerran matkallakin, ja nyt on taas parkkijarru päällä. Katsotaan, mikä meidän jarrujen tilanne on. Vähän pelkään, että ei, meillä on nollassa. Hienoa. Kerran mä sain ne niin kuumaksi, että periaatteessa, jos oltais oltu oikeassa elämässä, niin mun olisi pitänyt odotella tunti, että oltaisiin saatu lähteä, kun niiden täytyy antaa jäähtyä. Koska se on kauhean hyvä, jos on hehkuvan kuumat jarrulevyt tuolla koneen alla silloin, kun pitäisi lähteä. Mutta ei toki tässäkään kaikki. Sitten meillä on flight controls check. Itse asiassa sitä mä oon vähän tässä jo tehnytkin. Ne löytyy. Mistä sen löytyy? Herrajasta, se oli tuolla statsissa. Joo. Että nämä kaikki näyttää sitä, mitä niiden pitääkin. Eiköhän ne näytä sitä, mitä pitääkin. Ja sitten take off performance. Onko se edelleen se, mikä pitää olla? On. Minor climb page. Ja sitten cabin crew takeoff notification. Me ollaan lähössä. Se oli siinä ekas caution advisory status messages, eli katsotaan vielä, että onko nyt kaikki kunnossa. On kaikki kunnossa. Ja kapsit on sitten vaan before takeoff checklist.
Flaps 10. Flight controls tarkistettu. Packs off. Mitä sanoo off? Näin joskus vähän... Hei, mä laitan ne mielellään pois päältä, koska tuo kohina on ärsyttävä. Take off thrust setting review. Se on toi. Ja MCP on 154, 160, 10 000. Autothrottle päälle. Ja EKS recall cancelled, sen mä tein just äsken. Nyt voidaan lähteä! Ai niin, ensin täytyy kysyä lupa. Se on 120-200. Nää mun lähdöt ei oo kauheen... Näytän vielä tän lähdön. Nää ei oo kauheen tota... Nää ei oo kauheen siistejä. Mä en oo tässä vielä kauheen hyvä. Mut yleensä... Yleensä me päästään ehjänä liikkeelle. Se on musta jo aika... Se on jo aika kova. Joo. Eiks mä nyt sitten... Niin, se... Jos se virittää, niin se on hyvä, ja sitten oikeesti kysyy. Boeing 744 Heavy, ready for IFR departure, runway 16 right. Boeing 744 Heavy, clear for takeoff, runway 16 right. Service wind 273 at 8. No. Acknowledge. Cleared for takeoff, runway 16 right. Toi ei välillä tuo reagoi, noin numerot. Numeronäppäimet, sit mä otan ohjaamon hetkeksi pois tieltä, kun mä en mä näen takseilla oikeaan kohtaan, koska se on vähän sellainen, että se tulee tielle. Sit mä luulen, että mä voin jo, joo. Sit mä jo näen, mitä mä oon tekemässä ja mihin mä oon menossa. Yes, ja sitten urku auki. Pidetään keskellä. V1, rotate. Ja sitten noustaan. Otetaan jo tehoja. Sitten noustaan. Gear up. No. Oho, eikö se meni jo up? On tässä kyllä tosi hyvin. Autopilotti päälle. Noniin. Tää tekee tätä, että tää rupee heilumaan tää stikkii tässä. Taas se tekee sitä. V-speed. Ei laiteta ihan noin paljon noin. Sen pitäisi nousta omia aikojaan. Se pitää tota, ja sitten laitetaan speed setting tuohon, mutta itse asiassa me voidaan nostaa se jo 250 ihan hyvin. Noin, ja nostetaan flapsia ton tässä näkyvään tahtiin samalla. Periaatteessa mulla olisi pitänyt ottaa yhteyttä jo tonne toiseen, mutta tässä on nyt selittää ja kaikkea, niin... 1, se ei anna mun ottaa yhteyttä, kun se juttelee kaikkien muiden kanssa. Epäkohteliasta. Resume on navigation tarkoittaa, että rupee seuraamaan omaa niin kuin ohjelmoitua lentosuunnitelmaa. Se tarkoittaa, että LNAV päälle ja sitten se rupee kääntymään tuonne meidän reitille, paitsi että nyt se tekee justiinsa päinvastaista, koska tässä on joku kiva bugi, mikä saa tämän joskus sekoilemaan tämän kanssa, ja se jotenkin liittyy siihen, jos on käynyt liian monta kertaa simulaattorivalikoissa. Mä oon huomannut sen muidenkin koneiden kanssa, että se... Koska nythän se kääntyy niinku tasan väärään suuntaan. Ja mä en yhtään ymmärrä miksi. Joten mä joutuisin oikeestikin... Tää bugi
tuli mulle kerran aikaisemminkin, ja mä taisin puhuakin siinä sitä aikaisemmassa videossa, että autopilottibugi, joka lähtee heittämään tätä konetta ihan mihin sattuu. Ja sit jos mä säädän tämän moodinkin ja hei, 160 kiitos, niin se ei tee mitään. Se vaan ehdottomasti haluaa kääntyä tänne suuntaan. Ja mä en yhtään tiedä, mistä se johtuu. Se on siis tapahtunut muillakin koneilla, jos hyppii liikaa tuolla simulaattorin valikoissa, niin kuin mä nyt jouduin tällä kertaa tekemään, niin kuin mä aloitin varsinaisesti lennon. Ja se ei edes liity, mä en ymmärrä, täysin se on tapahtunut muillakin koneilla, joten se ei liity tähän mallinnukseen suoraan. Se on joku FS10 bugi, ja mä niin kuin, mulla meni aikaisemminkin lento pieleen, ja sit se meni niin rikki, että lopulta kun mä kokeilin niin kuin tehdä asialle jotain, niin se yhtäkkiä meni kauheeseen syöksyyn. Mutta mun oli tarkoituskin demota tätä konfaamista, joten tässä oli tosi realistinen, tai niin realistinen konfaus, kun ylipäätään tällä ohjelmalla saa. Seuraavaksi näytän, miten niin kuin realismivertailu koneen, tai siis simulaattorin mukana tulevaan tusinakoneeseen. Tässäpä sitten simulaattorin mukana tuleva oletus 747, joka, no, kun varmaan huomaakin, niin se näyttää ulkootakin vähän karummalta. Odotas vaan, kun mennään sisään. Mainittakoon tietysti, ja toi pitää kauheata meteliäkin, vaikka haluaisin kiinnittää huomioon siihen, että koneesta on itse asiassa moottorit pois päältä, mutta se ei mitenkään huomioi sitä siinä, kuinka paljon se pitää ääntä tai sen sellaista. Tietenkään mitään näppärää näkymää noista laskutelineistä ei näy, siis oikeassa koneessa ne näkyy monitoreilla, että sen pystyy katsomaan. Ja täältä näyttää sisätilat. Hurjaa, kuinka hienoa, eikö totta vaan. Se on nyt pimeänä. Mistä lähdetään konfaamaan? Missä on vaikka meidän yläpaneeli? Se on toi tossa. Täällä on muutama kytkin ja muutama valo. Ja sit siinä se. Mä oon tosiaan nyt parkkeerannut tälle aktiiviselle kiitoradalle, koska ei teidän tarvii katsoa uudestaan sitä samaa takseilua. Se olisi aika turhaa. Lentotietokone. Semmosta ei ole. Kuka nyt sellaista kaipaa? Tuossa on meidän radiostäkki, joka näyttää aika paljon karummalta. Tuossa on meidän, toi. Meillä on nyt vaan kaikki laitteet pois päältä, ja mä en tiedä, miten itse asiassa tässä ne laitetaan päälle, koska meillä ei ole mitään kontrolleja esimerkiksi sakun käyttöön. Tuossa on meidän throttlet. Ne itse asiassa näyttää ehkä vähän hienommalta, mutta ei tässäkään ole paljon mitään. Ei ole T-kassia, ei ole melkein mitään niitä järjestelmiä, mitä äsken oli. On meillä sentään no smoking. Ja se pitää tulla senään. Samoin seatbelts. Saa pidettyä tämmöseen. Katsotaan, mitä tapahtuu, jos käynnistetään moottorit. Käynnistyykö tässä moottorit edes näin? Mä en ole ihan varma, luultavasti käynnistyy. Tuleeko sitten tänne jotain näkyviin? Luultavasti. APU:ta tässä ei oo. Joten mä en edes näe mistään, että onks, missä mulla on, tilassa mulla on. Oho. Tein tuon mukaan viimeksi. Toivottavasti lähtee pois päältä. Mut onneksi meillä on hienot hienot checklistit täällä. Meillä on, ei muuten tainnut lähteä sillä moottorit kääntyä. Ei mitenkään yllättävää. Mut onneksi meillä on näin hienot checklistat, mitä tarvitaan. Pushback, mennään noin.
before start parking brake, engine start, control E, laitetaan päälle. Oi! Kaikki tuli saman tien käyntiin kun laittamaan parking brake. Sitä se ei sentään tehnyt, että se ei säätänyt tota oikein. Missä se säädetään oikeeksi? Taisi olla tässä. Se taitaa olla tuossa, joo. Mä katsoin, että se on 81. Joo, elikkä se on tossa. Tää on vähän outo paikka sille laittaa. Ei tarvi mitään kalibroida mitään. Sitten mä olin taas 34 leftillä. N16 R-lle, ihan se on 140. Radioita. Voi että tämä on. No, meillä tulee. Joo, nyt meillä tuli. Missä järjestyksessä mä olen sanonut, että se käynnistää näin just silleen, niin kuin, tälleen niin kuin oikeasti ei saa käynnistää näitä moottoreita. Ennen kuin vasemmalta oikealle, vaan ne pitää käynnistää niin kuin, symmetrisissä pareissa. 126-85, muistaakseni tätä on tosi rasittava käyttää, koska se on... Mistä mä löydän ton? Ton... Niin, se löytyy tietysti tästä klikkailemalla. Säädetään näitä. Takseella, niin voi saman tien pyytää luvat kaikkeen kerralla. No, no koko ajan mun täytyy kullailla sitä tästä. Ei näistä napikoista, vaan tästä näytöstä. Ihan niin kuin oikeassa elämässä. Mä oon jo täällä. Tosta tollaset sit mä oon valmiita lähtöön. Suomaan niitä se ei oikein mitään informaatiota löydy tästä. Meillä ei ole lentotietokonetta, me ei nähdä mikä meidän lähtökorkeus on? 10 000. Kymppitonni. Kaiken korjaa. Kymppitonni tietenkin. Ei laitetaan 250 000. Mutta harmittaa, että se meni, se bukas. Se olisi mielelläni lentänyt sen lennon. Ja se oli itse asiassa, ei ollut siisti se mun lähtö. Mä myönnän sen, mun taidot vaatii vielä jonkun verran harjaannuttamista, mutta mä kuitenkin olisin mielelläni lentänyt sen lennon, koska se oli just mun siisteimpiä lähtöjä sillä, niin kuin sen puolesta, että oli aika sähläysopaa kunnes sen ajossa. Sitten laitetaan flight director päälle. Meillä on siis tällaisia hienoja näkymiä täällä. Ai kato! On se täällä tää overhead panel. Mikään näistä napeista ei tee mitään. No ihan vaan koristeita kaikki. Ja tosi hienoja koristeita onkin. Engine controlsit. Nää taitaa toimia. Joo, ei kosketa niin. Ja virtuaalinen näyttää näin siistiltä ja hienolta. Kattokaa noita fontteja tossa napeissa. No, ei voitais katsoa ympärillään. Muistaakseni nää kaikki napitkaan ei toimi. Joo, mä en pysty säätämään näitä oikeesti. Tää on ihan vaan koristettu.
siirrytään tähän ja tää näyttää tosi hienolta verrattuna äskeisen. Meillä ei ole lentotietokonetta. Mistä me säädetään meidän reitti? Mistä me pystytään seuraamaan meidän edistymistä? Mistä me pystytään seuraamaan meidän polttoaineen kulutusta? Vastaus suurimpaan osaan kysymyksistä on ei mistään. Mutta siinä mielessä ei ole niin triviaalia, koska tää ei mallinna esimerkiksi laskeutumispainon maksimia, vaan sille kelpaa vaikka tää olisi täynnä polttoainetta. Kyllä voi ihan hyvin. Ja se mistä me seurataan meidän lentoreittiä on GPS. Täältä se löytyy. Ja miten muka GPS navigoi? No se tapahtuu tolla napilla. Tässä voi radionavigoidakin, mutta sitten täytyy koko ajan ite noita radioita viritellä ja se ei oikein toimi noiden risteyskohtien kanssa, niin tai toimii kai se, mutta mä en kyllä. Älkää kysykö minulta, miten sitä tehdään. Joten me laitetaan toi nappi, mikä määrittää radion ja GPS, me navigoidaan radion mukaan. Tässä toi nappi tekee, toi pistää toisen näytön pimeäksi. Jummi jammi, miten hyödyllinen nappi. Tekinkö se oikeesti jotain, mutta kai se nyt jotain muuta. Ei, se pistää sen pimeäksi. Jaa. Ja toi on vaan niinku joko täys tai sitten toi. Mitään reittitietoja ei näe, mitään liikennetietoa ei näe, mitään niinku varsinaista tietoa ei näe. Tähän tuli sentään toi niinku navigointi, niinku että onko mä suunnilleen oikeassa kohdassa, koska mä laitoin GPS:n väliin, jos mä olisin navigoinnissa, niin mitenkään ei ole. Ja tietenkään oikea kone ei navigoi. Mukaan sitten autobreak, niinku toi RTO ei kannata pistää päälle, koska se katsoo, että jos sä et oo noussut tosi nopeasti, niin sit se iskee jarrut täysille. Se ei oo kauhean hyvä. Se on niinku konfattu. Ja itse asiassa suurinta osaa näitäkään asioita, joista on nyt tähän, ja mä olisin tehnyt sen minuutissa, jos oltais. Mutta EKAS-modeja on peräti 2, kun äsken pystyttiin kattoo jarrujen kuntoa ja kaikkea mahdollista. Turhaa. Kurku auki. Jarrukin. Ei mennyt ihan korrektisesti tämän jälkeen. Mitkä on mun niin kun referenssinopeudet? Tässä laitan saman tien autokunnan päälle. Mitkä on meidän referenssinopeudet esimerkiksi sen suhteen, että niin kun, että milloin olisi niin kun vedettäis ylös? En tiedä. Se täytyy arvata. Että se oli joku bugi ja että mä oikeesti mokasin siinä äskeisessä, miksi se lähti viettää väärään suuntaan, niin kertokaa ihmeessä. Mä oon välissä sulkenut tän simulaattorin, joten ton autopilotin pitäis taas toimia. Ja tässä se sama juttu, siinä oli L-nav, tässä on vaan nav. Niin se on määritetään, että seuraavaksi tota vai seuraavaksi. Ja ei muita modeja. Approach meillä. Ai. Ja niin kuin silleen, en mä nyt. Susta on haippuakin. Niin se olisi varmaan jotkut raja-arvot, mutta ei niin tähän ole. Ja mitkä ne raja-arvot arvot on. Se saattaisi löytyä tuolta. Tästä mitenkään samalla, ja nekin on vaan referenssit, se ei ota mitään kantaa siihen, että mitä oikeasti tapahtuu missään
Niin, siis sinänsä kuulostaa siltä, että mä vaan dissaan näitä koneita. En mä sinänsä dissaa, että se on hyvä aloittelijoille. Näillä mäkin opettelin alun perin lentämään. Ja tekemään niin kuin perusasioita. Ja ei siinä mitään. Ja jos niin kuin, ei kaikki ole niin HC. Se ei ikään kuin kääntymisen nopeudesta, niin se haluaa ohjalla vaan uudestaan. Että pahvitukseksi on mitenkään epätavallista. Tää ei oo edes varmasti oikeassa. Oikeassa on. Vaikka se on ollut vaan kääntää meidät enemmän reittiä kohti. Mikä se reitti on? Se olisi kiva nähdä tässä! 120.1 muutenkin tähän jotain muodeja ja näkymiä ja sen sellaisia. Eihän se on mitään. Sitten pitää katsoa niinku täältä, että mitäs kun GPS mut niin tosiaan, että nää on ihan hyviä opetella ja kaikki ei halua olla niin HC:itä kuin minä tässä simulaattorin harjoittamisessa. Se on ihan fine. Ei siinä mitään, ei tarviikaan. Ja niin kuin sekin, että mä käytän noitakin mitä edistyneempiä, mitä mulla on, niin sillä osaamistasolla, mikä mulla on. Ja varmaan kovemmat simuharrastajat tai oikein lentäjät huomaa, että mitä se tonkin teki ihan väärin, vaan sellaiset. Ja niin kuin omia kokemuksia ja omia huomioita. Älkää käyttäkö. Missä tää on se? Tuolta. Niin. Mut sitten kun on opetellut käyttämään noita, on käyttänyt niitä enemmän. Nää tuntuu ihan hirveän vaikealta lentää, koska mä oon niinku silleen, miksi mä en näe tästä mitään? Virtuaalikokpitissa ei oo yhtään sen enempää. Ei kun leikkii se. Se leikkii, että tossa olis noikin kontrollit. Ne on koristeita. Ei pysty tekemään. Ei pysty tekemään yhtään mitään. Mikä on vähän turhauttavaa. Just se, että mä haluaisin enemmän informaatiota siitä, mitä tapahtuu. Mä haluaisin enemmän informaatiota, miten mulla olisi tällä hetkellä korrektia operoida. Sitten nämä napit näköjään toimii, kun nämä vivut ja valinnat ei toimi. Ainakin osa napeista. Toinappi toimii. Kun säätää sitä, niin se ottaa sen jo sisään ja rupeaa reagoimaan asiaan. Mikä on sinänsä, että noissa pystyt säätämään sen ensin ja sitten kytkemään. Kun me ei näe mitään noita V-speedejä, eli V1, VR ja V2, niin me joudun arvailemaan, mitkäköhän nyt sitten olis. Ellei se sitten heitä hatusta vaan jotain, mikä sopii kaikille. Kaikkiin tilanteisiin, kun tätä olisi tuolla peräti. Tuolla. Meidän hienoissa checklisteissä. Ei se leikki, että ne olis. Se on vaikeampaa näille lento sen jälkeen, kun on tottunut siihen, että hei mä saan kaiken tän informaation. Tiedän mun koneesta kaiken ja sit silleen, okei, sillä on väliä näillä koneilla, koska nää tekee ihan mitä näitä pystää ja näitä voi pyöritellä ihan miten vaan. Tällä voi muistaakseni pystyy jopa niinku
jopa niin kuin lentää ylös alasin 7-7. Mut se on vaan jotenkin, mä en osaa lentää näillä. Ne on vaikeeta ja mua ärsyttää katsoa tuota GPS-ruutua, että mitä helvettiä. Ei se näin toimi. Et tää niinku korvaa tämän, mikä ei oo ihan optimaalista. Mutta joo, asia varmaan tuli selväksi. Oho. Mun niin, asia varmaan tuli selväksi ja tota noin, tällainen katsaus. Tämä tästä tuli paljon pidempi kuin mä odotin, koska mä en tajunnut, että ai siinä 747 konfirmissa menee noin pitkään. No tietysti mä selitin kaikkea samalla ja muuta, että ettei siinä normaalisti mennä pitkään. Siinä helposti jotain lehmästunti menee, kun sitä käynnistelee. Tässä menee minuutti. Mikä voi olla hyväkin asia joidenkin mielestä, mutta joo. Mä oon sanonut sen jo, joten tässä kaikki tältä erää seuraavaksi mennetään jotain muuta jossain muualla.